jännittää sitä, ottaako Sauli Priimus kierroksella kiinni, nimittäin aikaa tommonen 2.5 minuuttia. Tehdään kiinni. Neljä tuotetta tulee lavalle, pitäis olla 6. 5 tuotetta, missä studios on? Ah. Ei. Kyllä näyttää, Jani. Alright, onko lähtöviola valmista? Voisin sanoa tarkoittaa sitä, että Jani! Tulkaa pois sieltä vaan, tänne puolelle laittamaan. Lähtöviivalla, no niin, mutta säänen murraskin tulee tähän aamusta. Yksi nostaja tarvittaisi vapaaehtoinen. Vai? Onko niin? Jarski lupas tulla, hyvä. Joo, tää otetaan nyt siihen, niin katsotaan. Tilanteen mukaan näyttää tältä. Kaikki on valmista, uudetaan tässä kohtaa 10 sekuntia. 5. 5. Ja Have waited just one.